tänne nyt. Näyttäisi, että lehmä on yksin järvessä ja koira on hirveän seljäs. No niin, huomenta. Tuossa aloitusaamu taas. 4.10. se on. Ruvetaan hirven pyyntiin ja meillä on lupia 7 aikuista 8 passaa. Ja koira jää vielä kotiin. Niin kuin viime kerrallakin, että aamujutinossa menee sen verran aikaa ja Majalle ei oo kotua 5 kilometriä, niin turhaanpa sitä koiraa tonne kotiin ottaa haukkumaan. Että mahtava keli tulee kyllä tälle päivälle. Kameralta on tullut tosi hyvin kuvia hirvistä, ainakin mun kiviltä. On käynyt kyllä emmää kahta vassaan, isoa sonnia ja yksinäistä lehmää. Ylivuotiasta, kaiken näköistä pikkusonnia. Hirvikolareita on ollut nyt tässä meidän alueella aika paljon. Itse on tuossa SRVA-porukassa kanssa mukana ja viime viikollakin 3 kolaria oli tässä meidän alueella. Näyttää, että hirvet liikkuu ja ne on lisääntynyt, niin vaikuttaa kaikki. Katsotaanpa lisää jonkun ajan päästä. Toinen jahtiaamu tälle vuodelle, 5. päivä ja eilen oli aika hiljainen. Mun koira, minkä löysi sen yhden hirven, oli sillä aamulla ilmeisesti ollut yhden nuoren koiran, ei se yksinäinen lehmä, mutta kokeiltiin 2 koiralla sitä sonnia siitä, mikä mun koira Eisa oli. Ei me sitä löydetty, taas mennä valtion puolelle lopussa. Ja ei oo kameralta tullut minkäänlaisia kuvia, ainakaan minun kameralta, että tuo puoli missä mulla on kamerat, niin se on poroja niin täynnä se alue, että sillä kyllä pitää päästä jäljelle työntää melkein hirvi, että ne uskaltaa lähteä. Siinä eilen 1 koira yritteli siellä ja porohommiksi se meni. Mutta tänään on uusi päivä ja vähän hirvitti tuo koiran jalka, että miten se kestääkö se viime vuonna sen loukkas ja illalla kävi sen kanssa tuossa vielä käveleskelee. Vaikka ei se nyt pitkästi mennyt, vähän vajaa 20 kilometriä. Niin ei ainakaan illalla kinkkasu ollenkaan, että kaipa sen kanssa tohtii mettää nyt lähteä ja vähän seurailla sitä, että ei nyt rasita liikaa sitä. Mutta ei siinä, uusi päivä, katsotaan mitä se tuo tullessa. Oota. Heti oli hirvi tuossa, mistä löysin koiran ja onko 300 metriä rupesi haukkuun ja siirtyvänä haukkuna meni semmosen puolisen kilometriä ehkä ja on iso luonnonoja tuossa, niin ensimmäisessä yrityksessä koira meni perässä. Kaveri oli passissa tuossa hakkuulla, pääsi näkee yksinäisen hirve ja toisen alla sitä takaisin ja meni uudestaan se oja yli ja koirapa ei lähtenytkään enää menneen, niin hakki sen pois sieltä ja kierretään ojan toiselle puolelle ja pannaan koira uudestaan jäljelle ja katsotaan kuinka kauan se ehti mennä, että turhaan me hirviä vaihtaa vielä tässä vaiheessa. Joo, pistin koiran tuohon siihen jäljelle, mistä se meni ojan yli tuo hirviä. Eikä sille kelevannut se jälki, se lähti sitä vanhaa jälkiä ja kierti tuo oja, iso oja yhdestä sillasta ja siinä oli ainakin toinen hirvi oli tuossa se haukkunut nyt 50 minuuttia paikallaan tuossa ojan varressa. Tässä nyt rauhoittua ja aika lähellä tietä, mutta muuten hyvässä paikassa ojan varressa haukkuu. Niin katsellaanpa tässä ajaa tunteroinnissa pysyisi paikalla, niin lähdetään sitten kokeilemaan haukulle.
pikkusen reipas 300 metriä haukkuu ja hyvän näköistä maastoa ainakin vielä näyttää. Ei oo siirtynyt. Pitää katsella tästä vähän ajalinjaa tai muuta. Vielä ei oo tietoa minkälaista elukkaa siellä on, mutta kohtapa se nähdään. Emä ja vasa ilmeisesti haukus, ainakin yksi vasa. Ei saa oikein selvää, mutta vasa seisoo tuossa 50 metrin päässä, mutta on niin saatana monen ryttekkö ja emä antaa kyytiä koiralle tuossa. Liikkua hirvet on 30 metrin päässä. Ainakin leemaa, mutta ei siellä ole yksinäinen nakku. Vittu, nousiko vielä ylös? Tappipäätä ammuttu lensi nurin ja nousi ylös ja lähti jatkaa matkaa, mutta kahdesti sitä pitäisi olla käynyt. Katsotaanpa mitä se koira sanoo. Hani mehän me. Oi vittu, saapa nähdä miten käy. On se ainakin vähän käynyt. Raiko, tupa kauemmas. Tuu pois. Ei tule noin. Hei. Eiköhän tää oo potslo jo. Vittu hyvä homma. Oikein hyvä. Lisätä vähän tässä hättäili, ettei se vielä karkaa. Joo. Hieno homma. Ei Joukko, tämä kaatu tähän tien pohjalle, niin pääsee mönkillä viereen. Se mikä lähtee se Vino Penkkatie, niin sitä kun ajelee tänne, niin tulee suoraan kaavolle. Ja emä ja vasa muuttuu sarvipääksi.
Niin että emä ja vasa muuttu sarvipääksi, kun ensin katsoi emä ja vasa, niin tällä on sarvet. Joo, tuo eka laukaus tuli tuohon lappaan, niin se toisen ampui juoksuun, niin meni säkälle, se lisi nurin. Se oli vielä pystyssä, kun mä tulin tähän, niin mä ampuin tuohon säkälle, niin se putosi tähän. Mahtava homma. Hyvä poika. No sinne se karkas nyt. Joo, hirvi on kärrysä ja tästä hylkyhommi. Ihan hyvä koiralle, 1,5 tunnin haukku. Pikkusen ampujalle vähän moitteita, että ei ihan napakymppilaukaus, mutta kyllä se keuhkoilla oli se ensimmäinen laukaus vähän allalla. Toinen varmaan sattui säkkää, kun se putosi sitä vauhista ja se seisoi sitten siinä vielä 150 metriä sitä ensimmäistä ampumapaikasta, niin siinä sitten ampui vielä säkkää sitä, niin se putosi siihen ja kaikki hyvin. Koiranahan mulla on tuo Jantanin pystykorva Pyssytorin Eppu Raikuksi sitä on aina kutsuttu ja syksyllä tuli 9 vuotta täyteen ja silloin aikanaan Kennelin kanssa oli puhetta, että käyttövalioksi se pitäisi saada, mutta ei tuolla koiralla ole oikeastaan kokeisiin. Lähellä varmaan se olisi sen käyttövalion voinut saada, jos sitä olisi käyttänyt kymmeniä kertoja, että ne löydöt karkaa. Löydöt on karannut yleensä aina. Nyt on vähän vissiin ikkää tullut lisää ja vauhti hiastunut, eikä virtaa on kyllä yhtä paljon kuin ennenkin. Mutta metästellään nyt tällä koiralla vielä niin kauan kuin terveyttä piisaa ja vähän on vastustanut, kun koiran kanssa vuoden ikäisenä oli mahalakun kiertymä, joka onneksi kerettiin leikata ajoissa, että yöllä sairaala ja yöllä leikkaus ja silloin oli toinen jämpti kaverina ja se herätti yöllä haukkumalla, että kaverilla on joku hätänä ja siitähän se sitten alkoi, kun menin katsomaan, että mitä se sillä turhaa haukkuu, mutta ei se sillä turhaa haukkunutkaan, että se olisi varmaan aamulla kuollut tuo koira, mutta ihan ok hirvikoira se on. Aika hyvin irtoa, riippuu vähän päivästä. Joskus kun on vesisäikkeli, niin ei oikein kiinnosta. Mutta ei sen kanssa kävellä onneksi ole tarvinnut koskaan, eikä pystykään kävelemään, ei se kuuntele isäntää eikä seuraa yhtään, että se menee ihan missä sattuu. Välillä tuntuu, että se on ihan päätöntä se haku, että menee vasta tuuleen 0,5 kilometriä ja palaa takaisin tielle ja lähtee ihan eri suuntaan. Ja joskus taas menee hyvin vasta tuuleen, mutta ei sillä ehkä semmoista aika suoraviivainen hakuhan sillä on, että jälkeen kun päkkää, niin sitten kyllä menee hyvin jälkiä pitkin. Enempi ehkä kuitenkin jälkivaihdollinen koira. Kilometri tuosta kun löysin koiran, niin rupes haukkuja. Aika hyvin alussa pysyi paikalla, mutta nyt on lähtenyt pikkuhiljaa siirtymään tänne vähän niin kuin myötätuuleen, että mä lähden tuohon menee vastaan, jos ei tarvitsisi mennä edes haukulle, että saa nähdä että jos se käveleskelisi sylliin. Mutta hyvältä näyttää tällä hetkellä. Vähän tuo keli pelotti, että haisiko mikään, mutta yllättävän nätisti löytyi hirvet. 50 passimiestä tilasin tähän vähän reunolle ja ympärille passi, se on kuitenkin niin lähellä tuolla valtion rajaa, että
lähimmillään ei ollut 20 metriä rajaa ja pikkuhiljaa nyt sieltä valuskellut tänne meihin päin, niin tällä hetkellä näyttää hyvältä. Haukkuja. En tiedä kuuleeko mä pikkuhiljaa siirtyy alta pois. Ja mä yritän siulata tässä yhden iso ojaparissa, että tässä tekis ampua jonkun verran, että se yrittää tämän ojan ylittää. Välimmillä oli 80 metriä, mutta tämä pysyy paikallaan liikussa. Pääsis jotakin aukkoa, että pääsis tuonne eteen, kun kulkee sivutuuleen koko ajan. Joo, sonni siellä on haukussa. Ei tässä rytteikö sä, ei tässä ole mitään mahdollista ampua. Pitäis päästä ihan viereen. No, nyt se hirvi näki mut, niin katsotaanpa minkälaiset karkot tulee. Olisiko joku 5-piikkinen, en oo nähnyt edes sarvia kunnolla. Oli se aika vieressä tuossa äsken. Kateltiin toisia silmiä. Jännä tilanne tuossa haukulla, mutta ei vittu päässyt tuohon risukkoon, ei mitään saamaan, mutta 40 metriä karkot ja just huusivat radiopuhelimeen, tuli laukaus, että hirviä ammuttiin. Meni tuonne passilinjaan, niin toivottavasti saatiin hirvi sitä nurin, niin olisi kyllä ihan mahtava homma. Vaikka ei haukkuun päässytkään, niin koira teki kyllä hyvät työt, jäi löytöhaukkuun ja sitten lähti kulkea. Ja varmaan kuulin minut tuossa niin lähellä ja yritin äänellä ja vaikka mitä, mutta ei vittu. Ei siinä ole yhtään sen sijaan. No ei mitään, toivottavasti sillä on hirvin nurin, niin saatiin koirallekin ihan jeeskaata. Raiku! Anna tulee! Sitten 2 aikuista. Tää! Hei! Joo. Tänne! Raiko! No niin. Otetaanpa nyt kuvia ennen kuin suolistettu. Pitää ottaa kuva. Pitää ottaa kuva. Tuli niin hienosti. Sulla panokset. Oo, nyt hyvä. Menepä sinne nyt sinne. Ja no onko sun maha siltä? Mene pääpäähän, niin ottakaa kuva. Silmät auki, älkää pidä niitä aina kiinni. Katohan tännekin päin yhden. Niin vihaisesti ampun sen jälkeen, mä että eiköhän kyllä ohikaan voi ampua. Pysähtykö? Joo. Niin Se tuli silleen, mutta se vissiin huomasi, mutta se kääntyi ympäri ja lähti poispäin, mutta ei vittu. Kato. Ei oo mitään. Ei oo mitään. Ei ne sitä vie meiltä. Ei ne vie. Ei ne elä elämässä. Onko meillä nyt liinoja paljon sitä hirviäkin? Ai vittu. Oo. Noniin. Seppo Solomu tuossa. Seppo tekaa se iiläisesi. Umpisolomu. No niin. Mä voin panna tämän vähäksi aikaa johonkin puun tämän koiran, niin saadaan porukalla. Älä mene niitä verta. Suuta. Eiköhän mulla täällä koiran talutusremmi. Kestääks? Se pitää varmaan pyörättää niinku näin päin. Mennään rikki. Häh? Niin on Tom.
Lähetään mä panna mitään. Ei montako kiinni ja kävellään autolla. Ei. Aika paljon auttaa tämä. Häh? Aika hei, Täällä oli tämä Hannun kaivo. se mun kaivo. Ei vittu, täällä on vettä paljon. Lähdetäänkin. Oota turpa kiinni. Turpa on kiinni. Mitä sä on joku ihan? Auto jatko. Oi vittu. Hyvä. Otapa reput ja koirat. Hitaasti, mutta varmasti. Niin varmaan pitääkin jo. Käyttää jonkun puun kautta sieltä. Kuusen kautta. Täällä on lisää liina, niin sä sais veettyä tonne enemmän tonne vasemmalle. Vai mitä? Saatte sitä puun välistä sen menneen. Niin. Tuleeko tämä nyt teidän porukalle? Joo. Kyllä tämä pitää varmaan sen ylkeänkin. Aha. Niin no eikä sitä pakko, saahan se roikuttaa karvan päälläkin. Niin. Eihän se ole pakko, se on ihan jokaisen oma asia. No niin hirvirupia olen tiellä ja oli vähän kova homma. 3-4 miehen tuo auton vinssillä saatiin vejettyä tuohon tielle ja pannaan auton koukkuun ja vetästään tuonne Pikitien laitaan ja lähdetään nylkyhommiin. Meillä on ainakin Raikun kanssa niin päivä täysin. Jäynä ja joo, huomenta. On 4. päivä marraskuuta ja lähdettiin pari koiraa ja 4 miestä, niin lähdetään kokeilemaan, jos sitä löytyisi jotakin ihan hyvää keli. 5 astetta lämmintä ja tämmönen puolipilvinen päivä. 5 aikuista ja 1 vasa on saatu ja vasat on vähän tiukassa. En tiedä mistä johtuu, edellisvuosina on kyllä hyvin ollut vassaa. Mutta on ollut vähän enemmän sitä sonni voittosatmaa meidän alueella. Mutta kohta ollaan viisaampia, että myöhemmin mitään löytymään. Täällä olisi vasanuri. Mahtaa olla jo tie yli. Täällä! Raiku täällä! Raiku! Täällä! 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 Hyvä! Hyvä! Ota vaikka reppu ja puhelin tuolta. Mä pistän, noniin.
pistän ton, niin hakkee ja takkeen reppo, mä en jätä sua tähän. Sä puret kuitenkin tuon remmon poikki. Hötää sitten suolista. Tuon tänne, tulee se takas. Askelilla mitattuna semmonen jopa hylsy täältä. 80, 75, 80 metriä. Huhhuh. Hyvä pokee, hyvä. No niin. Yhden miehen suolistusta näytä. Miten se onnistuu. No niin, siinä oli yhden miehen vasasuolistus. No niin, päivä sai ihan mukavan päätöksen. Siinä ne hirvi on vähän väsyneempi kuin koira. Ja 3. yrityksellä löysi tosta, olisiko ollut kilometri vähän toista, mistä löysin koira. Ja lähtöhaukut meni tämmöiseen, tämmönen suonperukka ja aika harva petäjikkö, niin ajattelin, että jos se tuosta yrittää, niin tuossa on tilaa ampua. Ja sieltähän ne tuli, emä ja vasa. 7-80 metriä oli matkaa ja pikkusen otin liikaa ehkä ennakkoa tuohon sattui tuohon lappaan, mutta se kippasi kerralla ja siitä konkoili sitten pystöön. Ja yhdesti yritin ampua kaulalle, mutta ei ollut pati piipussa, jostakin syystä en ollut vissiin vetänyt lukkoja tarpeeksi takaa. Ja eipä se olisi ollut ihan turhaa, niin suhkot hyvä osuma ja urosvasa on nurin, niin ei mitään, ruvetaan ottaa kyytiä ja kyytiapojat tulee tuolta varmaan kohta, niin saadaan kyyti hirvelle. Vetää nylkyhommi. No niin, hirvi on saatu nylettyä ja koirakotia ja koirahuolto ja ainoa vaan, että joku oli käynyt paskalla mettässä ja koirahan sen löysi sieltä ja pitihän sen tiikaa pikkusen piehtaroimassa, niin suihkun kautta kehtaa viedä koira sisälle. Haju on ihan
Wunderbaumia ei tarvi autoa, että jos haluaa tämmöstä ihmispaskaa hajua autoa, niin ihan jees. Mutta ei siinä. Muuten hyvä päivä. Huomenta. Olisi 8. päivä 11. Ja lähdetään taas hirven pyyntiin. Eilen käytiin yrittelle. Se oli edellisenä, tai oikeastaan keskiviikkona tullut, se oli 2 sonnia kivellä ja eilen käytiin sitten yrittelee siitä. Josko niitä löytyisi vaan ei, koira haki melkein 15 kilometriä siinä alueella pyöriä. Ei niitä vaan löytynyt. No, ei se mitään. Siinä ne jossakin on, tai sitten ne on kulkeutunut siitä pois. Mutta pakkasta on 6 astetta, aika rapsakka keli, että jos koiralle haukkua saadaan tai muuta, niin haukulle meno taitaa olla aika haastava, mutta ei mitään. Kohta nähdään lisää mitä rupeaa. Tapahtuuko mitään vai tuleeko ihan lisää päivä? No jos mä nyt oikein näen, niin koira on hirveän seliäs. Mä vähän suurennuksia isommalle pyssystä, niin mä näen paremmin. Näyttäisi, että lehmä on yksin järvessä ja koira on hirveän seliäs. Kohta ovat rannassa Hirviuirantaan päin. Tule tänne! Hei! Älä lähde sinne! Apo! Tule nyt tänne! Hei! Tule tänne! Tule tänne! Hei! Älä lähde sinne! Tule tänne nyt! Tule tänne! Tule! Koira on vielä jäisä, mä koitan saada pois sen tuolta. Täällä! Tänne! Noniin! No niin, hyvä. Joo, antaahan sinne Noniin, tule! Noniin, tänne! Tuossa 5-60 metriä rannassa tuossa jäisäpomppi. Tätä pois täältä, niin eiköhän se tuu tähän sitten. Mä oon nyt jonkun mökin pihalla. Mä lähden tuohon, se on miehen mittainen heinikko tuohon, niin mä yritän tästä jostakin löytää tie, että mä pääsen siihen Lamminperän tielle. Tuu tänne! Jospa se tuli sitä takaisin, kun tilanne rauhoittuu vähän.
Vittu, koira oli hirveä seliäsä tuossa. Niinhän se tekee. Se meni saatanaan tuossa, kato. Se yritti uudestaan tonne hirven perään, niin se meni jäihin siinä. Siinä ei ole oikeastaan mahdollisuutta, niin mä menin siellä rantaa vastaan. Tuohon tän rantaan meni vastaan, niin mä sain sitten sitä ihan rannasta se. Huomenta. 19. päivä. 19. päivä marraskuuta ja lähtiin muutaman miehen porukalla kattelen, että löytyisikö hirvenjälkiä. Lunta on tullut nyt se 10 senttiä, viime yönä pari senttiä lisää. Poronjälkiä näkyy olevan aika paljon. Meni vasapyynniksi nyt. Pyhänä ampuvat sen meidän viimeisen aikuisen ja itse oli vähän lunssan kourissa, niin ei vittunyt lähteä mettään ja sitten saivat vielä yhden vasaan, mutta se oli jossakin telonut itsensä tai olisiko susipurru, tuli takajalat melko huonossa kunnossa. Ja onneksi kaverin koira löysi, se oli makkullaan tuolla pellon päässä, niin saatiin se onneksi sieltä kärsimästä pois. Ja siitä tuli sitten maanantaina vai tiistaina tuli uusi lupa siitä. Se lähtee huomenna monttuun se hirvi sitten. Koitetaan löytää jälkiä ja jos ei löydy, niin sitten päästetään ainakin vähän koiria juokseen. Muuten vaan tuonne ja haiskelee. On siellä hirviötä mielellään sen vasaporukan perään laittaa suoraan, niin ei tarvi sitten sitä niinku turhaa pyytää. Vähän vaaralliset kelit rupii alleen koille, kun ojat on pahimmolle jäässä ja mettäojat on, jää on kohovalla, niin ei tulisi koirille vahinkoa. Ei siinä. Tästä tällä mennään. Joo, siinä on kaverin koira haukkunut pari tuntia ainakin hirviä. Tai siinä on emä ja vasa ja kaveri tuli haukulle ja ei se päässyt sinne, se lähti karkkoon ja kiersi passimiehet tuosta ja meni järven yli jäitä pitkin semmosen Kapiaan niemeen ja siellä kävi pikkukotka pallailee omia jälkiä pikkuhiljaa takaisin, niin mä menen tuohon jäljelle oottelemaan, että jos se sattuisi tulemaan niitä omia jälkiä sitä takaisin, niin menen tuohon sähkölinjalle oottelemaan, että siinä on ihan hyvä senssiä ampua. Se näkee ihan hyvin. Katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan, jos sieltä hirvet tulisi. Kun se pojat päästään läpi, niin pitäisi mennä tuonne. Missä päin nää oot? Monta sä portilla, kun mä tulin katsoa, että mistä, onko ne mennyt. Ne on hypänneet tuon portin yli. Jaa. No se on kohta tässä tiellä takaisin. Katsotaan mistä ne tulee läpi. Joo, selvä. No niin, joo. Moro.
Vassaa ammuttu. No niin, lähde häimään luikkiin siitä. Vasa nuri. Vieläkö se on hengissä? Tarviiko tää vielä ampua? Onko se hengissä vielä? Eikä. No niin, se tuli. Kaverin koira ei, se kävi järven yli takaisin ja meni semmoisen kapiaan niemeen ja meni tähän Tulojärjelle passiin ja sieltähän se pikkuhiljaa käveliskeli vasan kanssa tuohon linjalle. Piti kyllä tarkon katsoa, aika iso vasa ja ei ole ennen kuin aikuisen lupia, niin piti vähän kateella. Ja sieltähän se tulee tämä, tuu tänne! Täältä se tulee tämä koira. Täällä! Täällä! Tuu tänne! Täällä se vasa. Täällä niin pääsit vähän rettuutta. Tuu tänne! Hei, katsoppa täällä! Täällä! Tule tänne, tule! Kattokaapa se koira, kun se ei tullut millään tähän kaavolle. Se tulee varmaan sen niemen tielle, niin ottakaa se kiinni. Se lähti se emän perään. Emä pyörähti takaisin. Ihan hyvä päivä. Oma koira löysi 10 mitkisen sonni ja sai valtion puolelta koira siitä välistä pois ja sitten rupesikin tapahtuu. Kaverin koiralla oli emä ja vasa haukussa ja meni tuosta järven yli jäitä myötä ja palasivat sitten takaisin, niin meni siihen jäljelle passiin ja en kerennyt olla varmaan 10 minuuttia siellä passissa, niin siitähän ne rauhallisesti käpsivät siihen sähkölinjalle ja pitkään piti katsoa sitä vassata, onko se vasa ja no sillä oli nahkaset sarvettu piti. Sehän se paljasti iso näköinen vasa, mutta ei se puntarilla paina vähän vajaa 80 kiloa. Sai se kyllä hyvälle hollille ammuttua sen vasa ja ei siinä, ilta on pitkällä, pimiä on ja lunta sattaa ja vasa on roikkumassa ja tämmönen päivä tänne.